Spider-Man-sarjat, niitä onkin vuosien varrella ilmestynyt, no, muutamia. Eikä tässä ole itse asiassa edes kaikki. Mutta tällä videolla mulla ei ole tarkoitus puhuakaan eri Spider-Man-sarjaa versioista, vaan mikä Spider-Man-sarjaversio on oma suosikkini ja miksi. Niin, moikka tyypit! Spider-Manin kuuluu itse asiassa omiin suosikkisupersankareihin Marvelin puolelta. No ei Spider-Man tosin ole ainoa suosikkisupersankarini, mutta yksi niistä. Ja Spider-Man taitaa itse asiassa olla Marvelilta niin ensimmäinen mun tietooni tullut supersankari. Tai siis ensimmäinen Marvelin supersankari, josta mulle kerrottiin, josta sain tietää, että ennen sitä niin mä en edes tiennyt koko Marvelista yhtään mitään. Ja itse asiassa tämä Spider-Man-sarja kuuluu omaan lapsuuteeni. Muistaakseni tää tuli TV:stä, en vaan muista vuosilukua. Kyllä tää itse asiassa tuli TV:stä, kun en olisi voinut mitään muutakaan kautta niin tuota sarjaa edes seurata. Ja tää animaatiosarja niin, no, oli ensimmäinen, mitä mä siedin katsoa niin suomiteksteillä, kun animaatioelokuvat ja sarjat mä tykkään paljon enemmän katsoa niin suomidubattuna. Ja tykkään itse asiassa edelleenkin. Mutta nämä Marvelin ja myöskin niin DC:n sarjat, animaatiosarjat ja animaatioelokuvat, niin ne on yksi niitä, jotka ennemmin katson suomiteksteillä. Tai paremminkin sanottuna olivat melkein sitä ainoat, jotka ennemmin katsoin suomiteksteillä. Kun niin, silloin kun mä niin tätä Spider-Man-sarjaa TV:stä katsoin, niin no, kun en muista vuosilukua, että milloin tuo TV:ssä pyöri. No joka tapauksessa satuin sitten niin jossakin vaiheessa löytämään tämän DVD:n kaupasta, ja tästä on myöskin niin Spider-Man ja Venomkin. Ja tämä niin on suomitubattu. Ja kun sain niin tästä, tai huomasin tämän kaupassa ja huomasin, että tämä on suomitubattu, niin innostuin tästä, että miltä tämä kuulostaa suomitubattuna. Ja tämä itse asiassa on niin mun niin ensikosketus suomeksi puhuttuun Spider-Man-versioon. Mielestäni tämä toimi ihan hyvin, mutta yksi asia tässä omasta mielestäni oli pielessä. Tässä nimittäin suomennettiin myöskin supersankarinimet. Elikkä niinku Black Cat, niin se hänet puhuttiin musta kissa. Ja Spider-Man, no totta kai puhuttiin hämähäkkimiehenä. Niin jotenkin
se kuulosti väärältä. Vaikka onkin oikealla lailla suomennettu, mutta niin siinä mielessä kuulosti väärältä, kun mielestäni supersankarin nimiä ei vaan kuulu suomentaa. Ja ne täytyy, vaikka olisi muutoin Suomi tupattu, niin siltikin supersankari nimet pitäisi puhua alkuperäisellä versiolla. Ja sitten niin, tällä DVD:llä niin on myöskin mukana pari jaksoa vuoden 67 Spider-Man-sarjasta. Ja kun totta kai niin katsoin ne kyseiset jaksot myöskin, niin ne jo näytti, jos sarjasta voi sanoa, retrolta. Niin sitä se kyllä oli. Se oli jännän näköinen. Sitten niin, kun aikaa kuluu eteenpäin, ja tulee sitten tämä vuoden 2012-2017 versioinen Spider-Man-sarja, joka kulkeutuu nimellä Ultimate Spider-Man. Ja no, olen katsonut tämän sarjan läpi. Tykkäsin niin tästä sarjasta tosi paljon. Ja sitten niin, mitä Disney Plusalta löytyy, niin on ihan huvikseni katsonut myöskin läpi niin tämän vuoden 81 Spider-Man animaatiosarjan sekä samalta vuodelta Spider-Man and His Amazing Friends sarjan. Ja nekin näytti niin retrolta, ettei niinku, ettei toista. No, kun 80-luvun Spider-Man-sarjat, niin miltä se sen aikainen niin näyttää? Mä en itse ainakaan osaa kuvailla sitä sen kummemmin kuin että retro. Ja sitten niin, ja Disney Plusalta näyttää löytyneen tämä 99-05 vuosien niin Spider-Man Unlimited versioinen Spider-Man-sarja, jonka katsoin itse asiassa ihan uteliaisuudesta, kun tuo hämppymiehen, Spidin asu näytti niin erikoiselta. Ja tämä sarja itse asiassa näytti tosi mielenkiintoiselta. Tai siinä on vaan nytten yksi miinuspuoli. Disney Plusalta löytyy tämän ensimmäinen tuotantokausi. Ja eka kausi päättyy justiinsa siihen, kun asiat muuttuvat jännäksi, mielenkiintoisiksi. Päättyy justiinsa siihen jännimpään tarinan kohtaan. Ja noita tuotantokausia on muutama. Olikohan niitä 5? Muistaakseni niin Googlessa Google taisi mainita. En muista tarkkaan, mutta muutama tuotantokausi tuotaan ja Disney Plusalta löytyy vain ensimmäinen. Ja haluttaisiin katsoa tuo sarja niin kuin ihan kokonaan. Niin. Mutta niin. Elikkä, mikä Spider-Man-sarja sitten on mun suosikkini, kun nyt on käynyt läpi niitä sarjoja, jotka olen itse katsonut. Oma suosikkini on tämä sarjaversio. Ja miksi tämä? No, yhtenä pääosa syyllisenä
on suomiduppaus. Ja harmillista sinänsä, niin tätä sarjaversiota ei ole saatavilla ainakaan Disney Plusalta, niin suomiteksteillä. Mikä on, tai no, se on itse asiassa mun mielestä aika erikoista, kun luuliskaan tuo olevan myöskin suomiteksteilläkin varustettuna. Mutta ei. Ei vaan oo. Että niin, no, mä en ymmärrä englantia tarpeeksi, että voisin niin pelkästään alkuperäisellä puheella niin tuota katsoa, niin mun on tyyliin vähän pakko katsoa tuo suomituppauksella. Ja tässä niin on korjattu se, mikä niin tässä oli pielessä. Eli tässä niin sarjaversiossa niin supersankari nimiä ei ole suomennettu. Tuossa puhutaan ihan Spider-Manista ja sitten tämä niin kuin esimerkiksi Guardians of the Galaxy puhutaan ihan tuolla nimellä, tai Avengers, ei puhuta kostajat, vaan Avengers, niin poispäin. No, te oletan, että olette katsonut tätä kyseistä sarjaa, joten te tiedätte kyllä. Unohtamatta niin tämän sarjan huumoria ja tilannekomiikkaa. Se on aivan verratonta. Ja ensimmäistä kertaa, kun mä niin katsoin tuon sarjan läpi, niin muutamia kertoja, niin mulla niin huvitti ja myöskin niin nauratti. Parissa kohtaa nauratti ihan niin kuin tosissaan. Ja no, tällä hetkellä itse asiassa niin mä katson tuota sarjaa niin uudestaan läpi. On tuo sen verran hulvatonta tai hulvaton sarja. Mutta joo, Ultimate Spider-Man on siis mun suosikki Spider-Man-sarja versio. Ja tässäpä tämä video oli tällä erää. Ja mikä Spider-Man animaatiosarjaversio on sun suosikki? Kerro se ihmeessä kommenttikentässä ja näin kästi. Ja mitkä kaikki Spider-Man animaatiosarjaversiot sä oot kattonut läpi? Kerro toki nekin ja laita vaikka niin nämä animaatiosarjaversiot niin omasta mielestäsi niin paremmuus järjestykseen. Niin poispäin. Paremmuusjärjestyksessä niin itellä olisi tämä Ultimate Spider-Man ja sitten niin tämä 94 vuoden Spider-Man animaatiosarjaversio, joka kuuluu omaan lapsuuteeni. Ja kolmannelle siellä itse asiassa Spider-Man Unlimited sarjaversio. Että niin siinä on mun kolme suosikkiani. No, tulipa sanottua tämäkin. Mutta niin, tämä video oli tältä erää tässä. Paina yläpeukkua, jos tykkäsit. Toivottavasti tykkäsit. Ja kiitos, kun katsoit tämän videon. Seuraa mua ja meitä muissakin somekanavissa. Ja laita tämä kanava ehdottomasti tilaukseen. Ja palaamme seukkivideossa taas juttuun. Sinne asti. Moikka!